täällä tota, niin Pajassa tapahtuu keväällä aina semmoinen juttu, että täällä pidetään tuon Tuusulan kansalaisopiston puukon perusteista. Puukon teon peruskurssi. 10-13 oppilasta mahtuu aina kerralla. Kurssista on ollut aina täynnä. Mennään Pajaan. Joo, no niin, ollaan noin 100 vuotta vanhassa Pajassa. Tää ei ole tässä paikalla rakennettu, tää on siirretty tuolta maantiekylästä joku vuosi sitten. Tää on ollut täällä museossa meillä nykyväni aika kovassa käytössä. On muun muassa semmoisen teroituspäivä pidetty ja pikku työnäytöksiä aina. Ja se keskittyy aika paljon sitten ne työnäytökset ja muuten tuohon tähän jo mainittuun puukonteko. Voidaan tässä vähän katsoa, miten se rauta tottelee, jos tottelee. Vanha sanonta, että silloin tauta, kun rauta on puu. Suomalainen puukko suomalaisista raaka-aineista ja mieluummin sitten vielä, että kierretään jo olemassa olevaa raaka-ainetta. Kaikki tautut työkalut periaatteessa voitako uudestaan. Tässä sattuu nyt olemani auto etupyörän laake. Tää on vähän kovempaa muokattavaa kuin nuo normaalit puukkoteräset tai muut. Vanha viikate on hyvä. Takoviikatteet eli takomalla tehdyt vesuurit. Kivimiehen piikit, jotka on takomalla tehty. Semmosista mä tykkään. On myös oppilainen ja oikeita puukkolaitteita. Tossa on pieni pätkä sitä pienimmästä puukkolatasta. Tää on sitten suht nöyrää sitten jo muokattavaksi, kun esimerkiksi vertaa laakeriin. Laakerissa löytyy lyömään vähän kovempaa. Mutta kyllä kaverit tästäkin tykkää, tässä semmoset, jotka eivät työtä pelkää, niin kyllä siitä tulee hyvä puukko. Siinä on muun muassa kromi laakerissa, joka estää kulumista ja tarkoittaa sitä, että se pysyy myös terävänä. Mut oikein karkastuna ja päästettynä myös puukkoteräs niin on varmasti hyvää ja pysyy terävänä. Mä pistän tää nyt ihan kuumassa, että nähdään sitä vilmiä. Silloin kun se on kuuma, sitä pitää silloin lyödä, koska se jäähtyy aika nopeasti. Tässä on muuten sit vanhasta viikatteesta pala. Nyt ei kannata enää lyödä. Se muree.